Meditaatio ja reflektointi, kuoleman hyväksyminen ja elämän rakastaminen. Tervetuloa pysähtymään. Pysähtymään tähän hetkeen, olemaan läsnä. Tämä ei ole meditaatio kuolemasta, vaan elämästä, joka syntyy, kun lakkaamme pakenemasta elämää. Hyväksymme itsemme ja elämän ja sen päättyväisyyden. Tällä hetkellä ei ole kiirettä, vain mahdollisuus kohdata jotain syvää. Tämä on sulle mahdollisuus, jos sä haluat sen ottaa. Sä voit sulkea silmäsi, jos se tuntuu hyvältä. Kaikki on vain kutsua tässä. Sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Tunnustele, missä kohtaa sun kehoa. Sen tunnet jotain. Jotain, joka on hieman tukossa. Hengitä sisään ja ulos. Tuoda huomiota siihen kohtaan. Ja sä voit tuntea, jos se mahdollisesti lähtee vapautumaan, virtaamaan. Ja hengitys on ainoa asia, joka on pysynyt sun mukana syntymästäsi asti. Ja jonain päivänä se lakkaa. Mutta sen aika ei ole vielä. Sä hengität. Sä oot nyt elossa. Mutta ootko kuitenkaan siellä ja siinä ja sinä, kuka haluat olla? Ootko jossakin roolissa, jossain skenaariossa, pelaamassa? Teetkö niitä asioita, joita oikeasti haluat tehdä? Ootko se, kuka sä oikeasti haluat olla? Mitä se edes tarkoittaa? Sä voit nyt kuvitella, että tämä olisi sun viimeinen ilta tällä maapallolla. Se saattaa tuntua traagiselta. Mutta jos olet hetken aikaa sen kanssa, sä voit tuntea selkeyden virtaavan lävitsesi, jos sä leikit mun kanssa tätä leikkiä. Viimeinen ilta tällä maapallolla. Muutama tunti. Elinaikaa jäljellä. Kenen kanssa sä haluaisit puhua? Mitä sä haluaisit kertoa ja sanoa? Onko joku yleinen oppi, jonka haluaisit jättää maailmalle ja muille? Joku oivallus. Tai sun läheisiä. Mitä sä haluaisit heille kertoa? Mitä sä et enää jaksaisi teeskennellä tai esittää? Mitä sä haluaisit jättää pois, mitä maskeja, pukuja, rooleja. Sä haluaisit jättää pois tästä hetkestä, mitkä ovat kuluttaneet sua. Sä voit tuntea, kuinka ne lähtee pois. Ja kuinka sun hengitys virtaakaan jälleen paremmin. Kuinka sun elämää alkaa jälleen elää kauttasi. Ja tärkeimpänä ehkä sä voit tuntea sen, kuka sä todellakin oot, kun kaikki
Muu riisutaan pois. Kaikki turha riisutaan pois. Kuka sinne jää? Kuka sinä olet? Kuka sinä et ole? Mitä haluat jättää pois? Keventyä. Ja mikä todellakin täyttää sinua, mikä todellakin tuo sinun elämän virtaan. Iloa ja riemua. Onnellisuutta, kiitollisuutta. Ja sä voit vaan tunnustella sitä tuomitsematta tai ajattelematta, onko se mahdollista. Se on. Ja taas on viimeinen ilta. Ei ole enää mitään syytä esittää, yhtään mitään. Ei ole mitään syytä olla joku muu kuin sinä. Ja nyt voit kuvitella, että saatkin vielä elää. Tämä kaikki oli vaan muistutusta. Ei kaikesta, mitä sulla on, mitä sun ulkopuolella on, vaan siitä, kuka sinä olet kaikkien roolien ja tehtävien ja tavoitteiden alla, sisällä, mikä on se sun ydin. Miten sä eläisit, jos tietäisit kuolevasi, mutta et enää pelkäisi sitä? Voisitko tänään, nyt, tehdä jo jotain toisin? Kenelle sanoisit kiitos? Mistä lakkaisit kantamasta häpeää? Ja hengitä vielä kerran syvästi sisään ja hitaasti ulos. Ja muista, että tämä kehollinen elämä päättyy täällä maapallolla joku päivä. Ja se ei ole syytä pelätä, vaan se on syy rakastaa. Tietoisuus sun kuolemasta ei tee sunsta synkkää, vaan se tekee sunsta totta itsellesi, totta maailmalle. Kiitos, että sä olit mukana tässä. Ja elät tänään niin kuin tietäisit, että sä olet todellakin elossa. Ja mikäli sulla on vielä silmät kiinni, sä voit liikutella sun jäseniä, hieman pyöritellä harteita ja kaulaa ja availla pikkuhiljaa silmäsi. Ja halutessasi voit kirjoittaa näitä ylös, alas tai sivulle jonkin muistiin, jotta ne on sulla läsnä tästä eteenpäin. Kiitos.